etsimään pääsiäismunaa. Ekat munat löytyi, jee! Seuraavaksi tonne. Ja seuraavat munat. Tuo siis löydetty, mistä me just äsken löydettiin. Ja nyt ei kun etsimään tuota. 3. löydetty. 6, 7 löydetty ja 3 kakkoseen. Löydettiin! Oi, löydetty. Nyt me mennään noihin 2. Tää oli niin hyvä piilo, me ei aluksi nähty näitä. Iso rakennus löydetty. Löydetty kodasta. Ja toinen on toisella puolella tällaisella. Kota löydetty ja tonne. Ja löydetty. Tosta löydetty ja sitten tohon. Ja löydetty, jee! Me ei muuten huomattu millään. Toi löydetty ja seuraavaksi me varmaan mennään tonne. Tuossa oli toinen oli varmaan tippunut tai laitettu. Toi löydetty, sit vikaksi tonne ja sitten vaunulle. Nämä löydetty ja seuraavaksi meidän vaunulle. Verran löydetty muni, sit vielä vikat. Löytyi tällaiset ja sitten special piilo. 2 tällaista löydetty. Eli spesiaalit oli isot munat. Ja hei hei!